Mennään väsyttää. 75 kilsaa kohta polettua. Eli paljonko on päästänyt rikkinäisellä polkimella? Sanonko mä 155 vai 150 vielä? Nyt tässä 131. Kuitenkin joko 24 tai 14. Toivottavasti sieltä Norjasta tosiaan saa polkimia. Pitää ostaa työkalukin, jos on joku perus flattipoli, niin ne ei kuitenkaan ole 6 paikkaa toisella puolella. Mutta joo, täällä on aika hyvin tuskaa. Sekä niinku tässä. Tässä näin. Ja tällä ympäri. Aikamoinen ruuhkaseinämä. Sitten Pekka tarvii vessaa. Ja toivottavasti tässä on. No niin, se oli vessa. Hieno vessa olikin aika täynnä vaan jo. Ei kuitenkaan tarvinnut vielä varua niin paljon, että herkistellä. Mutta niin, siinä oli myös kota, joka oli aika hienon näköinen. Perttu oli vissiin sinne yötä. Ja laavu, jossa oli ovet. Saattoi olla kyllä puuvarastokin. Joo, tässä taas 6 kilsaa Karikasniemellä ja siellä ei vielä ole mikään auki. Kävin etsimässä poljinta tuolta, mutta ei löytynyt. Lähdetään kokeilemaan Norjan puolelta. 21 kilsaa Karasjoelle. Apua. Ei. Nyt ollaan Norjassa. Siellä takana oli Suomi. Lähdetään yrittämään löytyisikö Norjasta mulle poljinta varalle. Katsotaan, tietenkin on mahdollista tuo kestää. Epäilen. Olisi tälläkin päivällä satku täynnä ja ollaan Norjassa. Karasjoelle olisi ehkä 8 kilsaa. Komia tuo joki tuossa. Ja meleekö sen kuopa uurtanut tänne. Tuossakin on joku tuttu paikan nimi. Maalihan ei ole vielä ihan heti siinä, vaan se pitää jää vielä ohi ja nousta ylös tunturi. Ainakin, no taitaa se olla avotunturiakin. Minkä yli sitten lasketellaan sinne Suojaisaan laaksoon, missä on se maailman pohjoisin mäntymetsä. Toivottavasti päästään sinne. Niin, siis tilannehan on, että mulla hajosi vasen polji 60 kilsaa sitten. Ihme kyllä mä oon päässyt nyt Karasjoelle. Ja Apolakin on niin maan saakeliin varovasti. Se on aivan karmea klappi. Niin että mun huumoripyörä pinkkiin kostajan keskiökin olisi kateellinen. Ja se kuuluu niin surullisia ääniä aina välillä ja semmoista ratinaa, että siellä on varmaan laakerit aika monessa palasessa. Että toivottavasti täältä Karasjolta löytyy jotain. Karikasniemeltä ei löytynyt. Ja mä olin siellä sitä liian aikaisin muutenkin. No niin, lopulta löysin tuolta tyypin, joka korjaa pyöriä ja ostin siltä sikahintaiset jotkut flattipolkimet. En kehtaanko sanoa edes paljonko maksaa, mutta niin ihan hito sama.
maksoi vielä enemmän kuin se pyysi, niin katsotaanpa. En vielä vaihtanut. Tuo vieläkin toimii. Sainpahan varmaan puoli kiloa tai ylikin lisää painoa kannattavaksi. Täällä laitetaan brightestikkiä. Kohta kuuluu naku. Myönnän, että välillä mennään olla vähän vaikeeta tästä. Maisemaa ja mennään viime yön 2,5 tunnin unet, jotka oli nekin parissa osassa, kun piti käydä välillä kusella. Mennään vähän potkia perseelle. Ja niitä ei enää tuo satullakin vissiin. Sattuu pylliä aivan tarpeeseen. Jalakaa olisi vaikka kuinka. Sitäkään ei voi käyttää, kun ei uskalla rikkoa poljinta. Ja sitten kun tosiaan ei löydy oikein semmoista hyvää asentaa, missä istua. Toisaalta sitten taas kun matkaa on niin vähän, 53 kilsaa maaliin, niin se taas totta kai antaa voimia. Pitää vaan muistaa pysähtyä ja syödä ja juo. Just äsken pysähdyin tossa. Ja totta kai ylämäkkiä, että tai niin aika lailla ylämäen juurelle, että pääsee sitten lämpiämään takaisin ylämäessä se vähän se mitä pystyy. Ja ei voi runkata ylämäkkiä yhtään. Pitää sipsutella varovasti. Ja siltikin meinaa tuo juta alta. Pelottaa. Mutta me jatkamme. Eikä se nyt muutakaan voi. Jaapa. Jokohan pystyis kuvaamaan. Tuossa oli tosiaan tommonen aika pitkä military restriction alue. Ampuma-alue siis. Ja koko ajan on tullut vettä. Ja vasta tuli aika kiva. Energiat meinaa loppua. Ja pitää syödä koko ajan. Eikä meinaa oikein löytää asentaa, missä voisi istua. Mutta kun tossa ampuma-alueen läpi kun mennään E6, niin siinä ei saa pysähtyä. Eikä ottaa kuvia. Olisi ollut kiva tilittää vähän jotakin tuntoja siinä. Mikä tässä? 180 tulee täyteen. Tuleeko? Siis. Noniin. Tulee nyt jo. Eikö voi tulla? No ihan kohta nyt. 180 täyteen tälle päivälle. Ja tähän meillä on vähän reilu 30 maaliin. Lakselviin 13. Ja siitä on muistaakseni 17,5 maaliin. Ja taas ei niinku oo fiilis ollenkaan paha. Ja niinku äskenkin vaikka se niinku vähän meinas väsyttää, niin se on enimmäkseen sitä väsymistä. Ja sitten kun niin totta kai se turhauttaa, kun ei pysty polkemaan niin lujaa kuin pystys. Koska niin pelkää se polji hajuaa. Pelkää edelleenkin pitää taas vaihtaa pienemmälle. Ja sitten kun ei löydy sitä hyvää istuma-asentoa. Mutta joo, niin saa kun kyntää vastatuuleen, niin miettii tästä kuinka helkkari erilainen tämäkin ruska olisi ollut, jos meillä olisi ollut myötäisen sijasta vastasta. Olisi voinut aivan hyvin olla. Näin. Useammalle. Taas nähdään pääseekö tällä polkimella kiipiämään vielä sinne Stabburstaalle maalipohjalle. Löytäminen pikku koppi. Että. Tästä kun katsoo, niin tuolla ulkona ihan hiljasta ja pikkusen tihkuu semmoinen tollasessa kulmassa. Ja tonne pääsis matkalla, jos ette arvannut. Vähän evästä nyt, kun pystyy pysähtymään syömään. 10 kilsaa Lakselviin.
Ei ole varmaan vähän vielä tullut se kyltti, mutta mietin tossa jo etukäteen, että niin vähän ehkä jopa naurattaa semmonen kyltti. No siitä on vielä 17,5 maalia muistaakseni. Onpa pirteän näköinen kaveri. Syvä. Päivää. Miltä näyttää poli? Vielä se on tuossa mukana. Lokiminen ei varmaan pitäisi tehdä niin kuin tälleen. En uskalla vettää enempää ulos.